Morjesta kaikille seuran toiselle puolelle. Tervetuloa seuraamaan Ella Nurkkaa. Okei, nyt kun... Mitä mieltä olette psykologisesta kauhusta kautta thrilleristä? Mulla on niin monta eri mielipidettä näistä näin. Jotkut toimii, jotkut ei. Mitkä leffat toimii? No... Aika semmonen elokuva, missä niin kuin oikeasti ei vaan mennä sen henkilön pään sisälle. Tai vaikka tutkitaan jotain murhatapausta tai että kuka on motiivisesti, mikä on motiivi tässä tilanteessa. Mä tykkään kiehtoa tuossa semmoisesta, missä seurataan ihmistä, ketä me ei tiedetä. Ketä me ei tunneta mistään niin kuin lehdistä, kirjoista, peleistä, elokuvista tai mistä tahansa median formaatista. Vaan se, että saadaan esille joku hahmo, mikä on hyvin luotu, ja seurataan tätä hahmoa uuteen maailmaan, ja siellä uudessa maailmassa tapahtuu asioita, mitä hän on aikaisemmin kohdannut, ja me joudumme seuraamaan häntä tässä tilanteessa. Mä nyt en kuitenkaan puhu elokuvasta Suspiria, joka on Dario Argenton mestariteos. Kovin moni sitä mieltä sanoo, että sehän se on vaan hyvinkin omalaatuinen kauhuleffa, siinä mitään. Mun mielestä siinä on helvetin komea värimaailma, ja mä arvostan Dario Argenton työtä siinä. Melkeinpä samanlaisesti, kun Nicholas Winding Refn on ottanut samanlaisen huomion kapulan käteensä, ja lähtenyt tekemään samanlaista teosta kuin Dario Argentokin teki. Mutta jos pitää puhua oikeasti Winding Refnistä ohjaajana, keiden elokuvien on yhtäläisyyksiä mä huomaan aika paljon Winding Refnissä. En paljon kenenkään. Winding Refn on omaperäinen ohjaaja. Hän tietää, mikä yleisöä oikeasti inhottaa. Jos joku on nähnyt elokuvan vaikka Reservoir Dogs, Quentin Tarantinolta. Mikä kohta siinä elokuvassa eniten inhotti kaikkia? Se kohtaus, missä Michael Madsen repii poliisilta korvan irti, ilman että me nähdään mitään siitä kohtauksesta, mutta me vaan kuullaan se. Porukkaa pyörty kannesissa, se kertoo sen, että elokuva väkivalta on toiminut. Ja sama homma sitten myös Pulp Fictionissa, kun Uma Thurmanin rintaan työnnetään adrenaliinipiikki. Totta kai se tehtiin kuitenkin silleen in reverse, mutta kun sen kohtauksessa joku mies näki, ja hänellä itsellään oli muistaakseni, oliko sokeritauti, niin hän sai sydän kohtauksen tästä kohtauksesta. Joten Tarantino tietää, mikä oikeasti ihmisiin kohdistuu, ja se on väkivalta. Mutta Tarantino ei vähättele tätä asiaa, koska Tarantino haluaa näyttää sen, mikä on väkivallassa oikeasti ruman näköistä. Mennäänpä takaisin Winding Refniin. Drive. Mikä oli Drivein Ryan kohtaus? Se kohtaus, missä tämä kuski, mikä on tämä kuskin hahmon nimi pelkästään kuski, kun elokuvan yhteydessä, talloi yhden miehen päätä hississä ihan tuusan nuuskaksi. Ja tämän kohtauksen inspiraationa on Gaspar Noé'n elokuva Irreversible, mikä on jumalattoman häiritsevä leffa oikeasti. Holy fuck. Mutta Winding Refn tässä vaiheessa, mitä mä huomasin, niin hän tietää, miksi väkivalta on tänä päivänä vähän liian siloiteltua. Okei, joka nurkasta tulee kauhuleffa, mikä on silleen, oh god, ja kaikkea tämmöistä. Mä tykkään taiteellisesta kauhusta. Se ei tarvitse olla niin sanottua väkevää tai inhottavaa tai vaan se pitää olla glorifikoitua ja todellakin graafista. Puhutaanpa vähän aikaa ennen kuin mä menen tähän Neon Demonin arvosteluun elokuvasta Insa. Kovin moni tätä leffaa ei tiedäkään. Minä olin oikeasti aivan ummikko, mistä helvetistä tämä leffa kertoo.
Mä nyt kuitenkin koetan kertoa semmoinen yksinkertaisesti, koska tämän leffan katsominen oikeasti edellyttää todella hyviä hermoja. Nainen on raskaimmillaan. Tulee auto-onnettomuus ja lapsi menehtyy onnettomuudessa. No, mennään vuosia eteenpäin. Tämän naisen taloon tulee toinen nainen tekemään pienen kostoreissun. Me ei tiedetä oikeasti mikä se on, ja niin kuin lopussa vasta selviä se syy. Mutta se mikä tästä leffasta oikeasti teki todella inhottavan, mutta taiteellisesti komean, on se veren määrä. Tällaiseen veren määrään välttämättä edes brain deadkään ei voisi pystyä. Mutta sen sanon, älkää kuitenkaan katsoka tätä leffaa, koska oikeasti tämä leffa on todellakin verinen. No, sitten mennään kuitenkin tähän Neon Demoniin. Neon Demon kertoo pienestä nuoresta tytöstä nimeltä Jessie, joka on alle 16 vuoden iässä. Mutta kun hän astuu mallimaailmaan, hänen tavallaan pitää valehdella, että hän on 19, koska muuten hän olisi alle 18 tai sen tai sen vähempää, hän ei pääse tähän hommaan mukaan. No hän kuitenkin menee tähän mallimaailmaan, ja yhtäkkiä kaikki hänen ympärillä rupeavat kahtumaan häntä, että hän olisi niin kuin jostain muualta maailmasta. Ja häntä oikeasti katsotaan osittain kadehtien ja osittain glorifikoiden. Mikä tekee oikeasti elokuvasta todella mielenkiintoisen. Tämä elokuvan juoni eteenpäin selitettynä, se on spoilaamista minun mielestäni. Mutta tässä elokuvassa kuitenkin tulee monta kysymystä hereille. Ja aika paljon ihmisistäkin puhutaan aika paljon, niin kuin, että minkälaisia me oikeasti ollaan. Tässä on tosiaan se, että minkälaista kateus voi oikeasti olla, mihin asti se voi johtaa. Onko oikeasti kaunis katsojan silmissä vai että huomaako itse olevansa kaunis vai uskotteleeko itse olevansa kaunis. Ja myöskin tämä, mistä mä oikeasti tykkäsin koko elokuvaa aikana, oli se, että kuinka paljon pitkälle sinun pitää mennä, jotta oikeasti sut voidaan hyväksyä kauniina tai sitten sut vaan hyväksytään. Wim Refnin idea tässä elokuvassa on oikeasti melko perverssi, mutta myöskin taiteellisesti perverssi. Ja mä luokittelen Wim Refniä vähän niin kuin uutena Kubrickinakin osittain, koska kun Kubrick teki Kellopeli Appelsiinin, niin se oli graafisesti väkivaltainen leffa, aika provosoiva, mutta myöskin taiteellinen kuva. Jotenkin tuntuu, että Wim Refn ei halua jättää tätä perinnettä pois. Joten joka ikinen leffa, mikä Wim Refn tekee, on joko taidetta tai väkivallan niin sanottua näyttöä. Drive ei minun mielestä ollut väkivallan näyttöä. Se vaan kertoi miestä, jolla oli vaan sattumoisin synkkä puoli, joka sattumoisin tuli ulos hetki hetkellä elokuvan yhteydessä. Kunhan mennään takaisin sitten elokuvaan nimeltä Bronson, mikä tuli vuonna 2009. Ja tämä hahmo on todellinen henkilö, mutta tässä elokuvassa Bronson esitettiin melkoisena oman tiesä kulkijana. Ja emmekä puhua tietenkään väkivallavihollinen Bronsonista, vaan ihan henkilö, joka on vanki, jonka nimi on Charles Bronson. No tuota. Mikä tässä Neon Demonissa sitten, joitakin ihmisiä oikeasti yökätti? Tämä suoraan sanottuna niin kuin ei oikein tykään tästä leffasta. No kun tämä leffa oli Cannesissa, se buuattiin. Sama homma tapahtui Only God Forgivesille, joka oli myös kans Wim Refnin ohjaus. Minun mielestä Neon Demon otettiin melko raskainkin ottein esille, koska minun mielestä meillä on kuin graafinen elokuva, mutta tässä on pari kohtaa, jotka oikeasti sai minut melkein puklaamaan suoraan sanottuna. Mä en kerro niitä kohtauksia, mutta elokuvan lopussa on kohtaus, joka oikeasti
melko lailla heitti multa maton jalan alta oikeasti, koska mä en osannut edes odottaakaan sitä, mitä tulee vastaan. Mikä tässä lopussa oikeasti mua on niin enemmän kiehtoa, oli se värimaailma. Winning Refn osaa käyttää valaistusta maagisesti. Drivesta Bronsoniin, All God Forgivesiin ja Neon Demonin asti hän tietää, miksi valaistus toimii. Only God Forgives edusti vähän samanlaista värimääritelmää kuin elokuvissa Blade Runner ja sanotaanko vaikkapa osittain Irreversible ja tämän Kaspar Nöön elokuvan, se missä tämä päähenkilö kuolee, hänen sielunsa sitten elää niin kuin kaikkien muiden ihmisten kehossa. Mä en muista taaskaan sen nimeen, mutta olen kannut kuitenkin leffan ja suosittelen. Mä en kuitenkin sen nimeen, mä pistän sen kommenttilaatikko tänne alalaatikkoon mukaan. Drive edusti niin sanottua kunnon neo-noir-viihdettä, myös hävifilm-noirismia. Sieltä löytyi värimaailmasta pieniä efektejä niin kuin tämmöisiin 80-luvun hittielokuviin ja sarjaan, kuten Miami Vice ja kaikki tämmöistä, niin se oli hienosti huomattua. Neon Demon edustaa Suspiria värimaailmaa. Se on voimakasta, värikä, se on punaista, sinistä. Se on niin häiritsemän näköistä värimaailmaa, että se on oikeasti vaikea katsoa, missä vaiheessa oikeasti tämä yksikin väri edustaa tiettyä niin kuin mielentilaa. Minun mielestä punainen ei edustanut vaaraa, mutta kun aina tuli violettia ja sininen ja yhtäkkiä punainen tuli mukaan, niin siinä vaiheessa niin huomasi sen värimaailman uhkaavuuden. Ja tämä leffake on kuvattu samalla tavalla kuin The Lobster, eli stillisti. Eli kuva liikkuu ollenkaan. Vaikka muutamissa kohtaan elokuvan lopussa on totta kai liikkuva kamera, mutta kun elokuva on stillimoodissa, se kertoo enemmän kuin 1000 sanaa. Koska sen takia mä en tykkää nykyään kauhuleffoista tai trillereistä, missä oikeasti kuva vaan heiluu tai tulee missä pieniä kohtauspätkiä tämmöisiä näin, kun se ei toimi oikein enää niissä. Ja sen takia mä tykkään Winning Refnin tyylistä, koska se on niin stilliä, että sä näet jotakin siinä elokuvassa. Tämä on vähän poikkea aiheesta. Mennäänpä sitten vaikka nyt sitten itävaltalaisen elokuvaiheen nimeltä Michael Haneke. Michael Haneke on tehnyt minun mielestäni hyvin häiritseviä elokuvia myöskin, kuten Bennin video, mutta minun mielestä häiritsevimpiä leffoja on Funny Games, missä on kaksi kohtausta, mikä oikeasti on mun mielestä hyvin stillattu. On se, missä perheen Saksan paimenkoira löytyy kuolleen auton takapenkin tämmöisessä farmariautossa. Kun se lävähtää siihen, niin se on vaikuttava kohtaus. Mutta vaikuttavin kohtaus elokuvassa siinä vaiheessa, kun perheen poika, mä oon tosi graafinen, olen tosi pahoin tästä puheesta, mutta hän on tukehtunut tämmöiseen läpinäkyvään tämmöiseen pussukkaan ja hän makaa kuolleena siinä lattialla ja mä muistan, mitä sen äiti yritti kanssa tehdä siinä jotakin samassa kohdassa. Se oli yhden kohtauksen kuva ja mä tykkäsin siitä. Se on jotakin todella komeeta. Mutta en sano, että se oli minun mielestä, niin kun, että mä tykkäsin sen takia, koska se oli väkivaltainen tai ruma tai raaka tai ihan oikeasti hullu, vaan koska se näytettiin todellisena. Jos elokuvassa väkivalta näytetään niin kuin vääristelmä, niin kuin silleen, että vaikka tyyliin pää räjähtää, Rambo 4, pää räjähtää pienessä Desert Eagle ammunnasta. Wow, ei. Vaan väkivalta mun mielestä elokuvissa ei saa olla semmoista, on pelkistettyä. Että siinä pitää löytää myös se aitous. Eli jos siellä on aitoa, se ei toimi ja silloin yleisö ei huomaa sitä. Tai ole silleen, että okei, mä en tykännyt tuosta. Koska väkivallastakin, mä en tiedä onko mä kovin provosoiva, mutta mun mielestä väkivallastakin voi pitää elokuvissa, kun sen tietää, että se on todellista. Ja kun se tapahtuu oikeasti, jos elokuvan tekijät on saanut se jollakin tavalla tekemään oikeasti, ja yleensä siitä kohkautuu tai menee shokkitilan tai jotenkin se toimii, niin elokuva on onnistunut jossakin. Sen takia Tarantino, mulla on tää kirjakin tässä, mutta mä oon lukenut muutaman vuoden, kohta viikon lukenut tää kirja oikeasti. Tarantino itse on huomattanut sen, että jos elokuvassa väkivalta ei toimi, niin elokuva on pettänyt yleisönsä.
Tämä elokuvan näyttelijäkaartista voin sanoa sen, että kaikki toimii tosi hyvin. Tässä on muutama semmoinen kestä, mä en välttämättä tykään, mutta kuitenkin Elle Fanning päähenkilö Jessinä oli helvetin hieno. Mä tykkäsin tästä roolista, joko hahmosta, ja hänellä oli mukana myös tämmöinen poika, kenen kanssa hän oli kuullainen suhde tavallaan käynnissä, mutta se ei oikein kehittynyt, koska hän on neitsyt itse asiassa tämä tyttö, joten hänellä ei ole mitään kokemusta niin kuin parisuhteesta ollenkaan, etenkä seksistä yleensäkään, joten oli vähän kiehtovaa katsoa, miten tämä niin sanottu kehittyväisyys, niin kuin, että mitä tapahtuu, kun hän menee sitä maailmaan. Mukana on myöskin Jenna Malone, joka on mukana elokuvassa Sucker Punch, josta mä en koskaan ollut puhua enää yhtään mitään, koska se leffa oikeasti aivan täyttää. Kuitenkin Jenna Malone on tosi hyvä tässä leffassa. Oikeasti kaunis naisnäyttelijä. Mä tykkäsin tästä näin, mutta se, että miten hänen hahmonsa muuttuu leffan yhteydessä, en oikein tykännyt enää. Ja sitten tässä on mukana kaksi naista. Toinen on oikea malli Abby Lee. Mä en toista muista ollenkaan, mutta mä joskus hänen aikaisemmissakin nähnyt. Niin nämä oli just tämmöisiä perus niin kuin ilkiöitä, mutta mä en oikein saanut niistä mitään irti, että ne ei ollut semmoinen tarpeeksi ilkeitä, mutta lähtökohtaisesti melko hyvin ilkeitä, mutta sitten jotenkin se jäi vähän niin kuin puremaan ja vasta lopussa niin kuin vähän paljastui se enemmän ilkeys niistä, mutta se alkuun niin kuin oli silleen, että okei, voidaan pitää pimeydessä, mutta sitten yhdessäkin niin kuin elokuvan alussa sen huomaa, että nämä on ne pahikset, okei, okay, whatever. Mutta jos niin kuin viimeisenä niin kuin noottina voin sanoa sen, mikä tässä elokuvassa oikeasti on oikeasti osuvaa, on se, että miten paljon oikeasti tämä leffa oikeasti voi vaikuttaa tiettyihin asioihin elämässä. Se voi oikeasti vaikuttaa siihen, jos sä katon vaikka tätä leffaa silleen, että okei, tämä on taiteellista paskaa. Mitä mä voisin tästä vittuakaan välittää? Älkää koskaan ajatella, kun katsotte Winding Refnin elokuvia. Näitä elokuvia on hyvin vitun vaikea oikeasti kahtoo. Sen mä voin sanoa. Kun mä näin Raivin, mä en nähnyt mitään tylsää leffaa. Mä näin taidetta. Kun mä näin Bronsonin, mä näin uuden vuoden kellopeliappelsiinin. Kun mä näin Only God Forgivesin, mä näin totaalisesti originaalielokuvan, missä väkivalta oli oikeasti surrealistisen absurdia, mutta aidon oloista ja tuntuista. Kun mä näin Neon Demonin, minä näin 2010-luvun Suspirian ja tämän vuoden toisen ehdokkaan vuoden parhaan elokuvan. Mä nostan Winding Refnin tässä vaiheessa jalustalle, koska mä ylisen tätä ohjaajaa siitä, koska hän on rohkea. Ja samalla tavalla kuin Tarantinokin on rohkea, kun hän teki Djangon. Mustat ihmiset vihasivat tätä elokuvaa, vaan Spike Lee halusi poikata tätä leffaa, että kukaan mustista ei näkisi tätä leffaa. Tai vaikkapa kun Tarantino teki Kunnianhimoiset paskiaiset. No okei, se ei sano mitään pahaa mainintaa, mutta kovin monista aika paljon väheksyi. Ja sama homma myöskin meni myös Kill Billin kohdalla. Mutta se mihin Winding Refn lähestyy on se, että hän haluaa oikeasti testata yleisöä, jos tämä toimii tämä tuotos. Koska hän ei halua olla silleen, minun mielestä ainakaan, että niin kuin hän tekee jonkun leffan, niin sen pitää oikeasti olla brutaali tai raaka tai ennen tässä oikeasti näkyy kaikki veri ja tämmöinen. Ei, hän haluaa testata. Jos testaus toimii, jos yleisöstä joku rupeaa kakoamaan tai melkein oksentamaan, joku oikeasti puree hammasta oikeasti tai niin kuin on koko ajan, niin kuin, että okei, mä haluan katsoa tuota. Hän on onnistunut jossain. Ja hän on saanut yleisön oikeasti sekä että kiinnostumaan, mutta myöskin oikeasti huomaamaan, että tämä leffa on huomioitu. Joten The Neon Demon saa minulta 5/5. Ei ole välttämättä myös pakko nähdä tätä leffaa, mutta sen mä sanon. Jos haluatte nähdä tämän leffan, katsokaa avaruutta. Ihan oikeasti, katsokaa avaruutta tämä leffa. Mä en muuta tullut sanomaan tähän leffaan sen enemmän eteenpäin. Tämä oli tässä näin. Huomenna vielä yksi video. Ensi viikko mä pidän breikkiä luultavammin, koska ei oikein mitään idea, mistä tein seuraavasta, mistä näin leffa-arvostelua, mutta tai videoita, mutta niin mä mietin vielä sitä My Day-hommaa maanantaina. Ja kun mä tutustun tähän uuteen editointiohjelmaan,
Ja kokkinurkka. Mä koitan ensi viikolla saada sen aikaiseksi joku päivä. Mä ilmoittelen sitä tarkemmin Instassa vaikka siitä. Mutta ei sen kummosempia ja enempiä. Neon Demon saa minulta 5/5. Saa VPE merkinä minun kauttani. Ja voin sanoa, että se on oikeasti taiteellisesti komea leffa. Tämä on tässä näin. Palataan asiaan, kun palataan. Adios.